No niin, tervepä terve sinne upein katsojille pitkästä aikaa. Täällä on se poika ja pelataan taas Minecraft Let's Playtä. Ja mä rupeen tekemään Skyblock Let's Playtäkin, mutta jatketaan tätä todella pitkästä aikaa. Ei ehkä oikeesti jääty tänne, mutta mä nyt kun en ehtinyt tekemään videoita, niin tulin sieltä maan alta pois. Mä oon löytänyt myös lisää Timoa ja Rauhavike. Mä kävin siellä kylässä. Kauhean vaskypee tossa. Eikö mä oon, mulla on taas nää texture packit sitten tähän. Mä oon tappanut yhden lehmän, kun oli vähän nälkä. Tuodaas taas tätä. Uus. Lihmä. Ani pussailkaa ja tuliks teille se vauva sinne jo? Moi, kiitos näkemiin. Ota hapsi. Toi vois olla aika helppo saavutus. Mä en tee nyt ihan kauhean pitkää videoa. Onks täällä lankaa? Onks meillä lankaa täällä? On 3. Sit tikkuja. 4. Kyllä pitäis riittää. Tehtiinkö se näin? Juu. Me tehdään nyt saavutus paista kalaa. Ja voitais tehdä kyllä laiturikin tänne näin. Tehdään laituri tähän ennemmin. Haetaan puuta. Onks meillä puuta täällä? Ei. Haetaan sit joku dark puu täältä vaikka. Ja mä oon tehnyt taas uuden skinin. Tää liittyy mun skypeen ja ryhmään. Täällä tää on vähän niinku own Oskari Heikkinen. Own, niin. Ja katsotaan vaikka tiep. Nyt TF-videot jää vähäksi aikaa tauolle. En nyt mainitse sitä miksi, mutta ne jäävät nyt tauolle ehkä pitkäksi tai pieneksi aikaa. En tiedä. Mutta ainakin jää vähäksi aikaa tauolle. Niin mitä vitsiä nyt taas? Mitä ihme avasti juttuja taas? Vai itse asiassa kiinnosta ne, mutta jos toi tulee näytölle, niin toivottavasti se ei häiritse. Miksi mä tein piti tehdä kirves? Mä teen sen kirveen. Piti tehdä kirves eikä pikäks. Laitetaan tää pikki sitten säästöön varalle. Mulla on kuvattu nyt noin 4 minuuttia 30 sekuntia. Ja vähän nyt yli. Yritin ainakin saada vähän samoihin kohtiin. Neljä minuuttia kuvattu. Vois vielä kuvata. Vähän aikaa vielä ainakin kuvata.
Ui, melkein pudottiin. Hakataan tää puutesta. Hetkone. Mulla tänään synttärit sunnuntaina 11.5.2014. Mulla kävi tota kaveri, joka pelastoi minne, ja se pelaa aina täällä Peacefulilla, että se häiritsee näitä Let's Play-videon tekemisiä. Ollaan kuvattu noin 5 minuuttia 56 sekkaa. No niin, me ei tarvitse mennä tänne. Kuvaa tosta craftata. Tai ne vois tehdä niitä ihmeaitoja. Tehdään niitä nyt vaikka. Niin paljon kuin saadaan tehtyä. Eli 4. Oho, meillä olikin jo. No ei kai se haittaa. Älkää miettikö tätä, kun mulla on tämmönen hassu bugi, että mulla ei oo pimeetä melkein ikinä. Mä en tiedä mistä se johtuu. Haetaan yks buketti. Onks täällä vesipukettia? Kyllä mulla on ainakin yksi buketti. Katsotaas. No, tehdään sitten. Niin olisikohan tää hyvä. Katotaas. Joo. Kohta lähtee elämään. Ouch. No eihän me ehkä tarvita ku kaks, jos mä oikein muistan. Ui. Mitä tuohon? No. Noin. No mitä? Ai niin joo. No. Nyt
tuolla on noin 10 minuuttia ja 18 sekuntia. Eli olis ihan laitetaan nyt vähän näitä tänne. Aina Ilvi niin sairaan täynnä. Se Ilvi tuli täyteen. No ja nyt mennään onkimaan. Ja nyt odotellaan. Ja odotellaan vieläkin. Ja vielä. Pausa. Itse uskoon se on silleen KOVA! JEE KOVA! JEE! Mahtavaa! No, mut ei oo. Tuleeks sieltä kalaa? Fish. Come here. Jee, kala. Mahtava! Noin. Sinä mausun mustetta, kuole peruna. Plup, plup, plup. Selvittyyn, maha. Onneksi. Saisinko mä syötin tätä karkkia? Tänni saadaan kovaa. Au. Hampaas menee. Kyllä saa sana joku 20 minuutin video. Vai? Jos mä skippaan vaikka, tai... Tehän on 17-18 minuutin video. Tähän teksture ei ole tehty niitä kuplia, jotka tulee tuota pään kohdalla. Voisi käydä tuolla mettässä ja tuolla skeleton. Vai ei kun se olikin vakukka. Voisin pitää seuraavaan video sitten. Vähän se. Sitten seikkailua.
Täytyisi tehdä kompassi ennemmin. MC-poika, jos pidit tästä videosta, älä tykkäyksiä. Tila kanava, jos et oo tilannut, ja tää on muillekin kanava, jos haluatte muutenkin tietää tästä. No, mitäs piti vielä sanoa? Niin, ja mä yritän saada täällä ainakin 10 liikeä. No, tässä on se poika ja... Hei hei!